missä asuu hassuja ihmisiä, esimerkiksi asehullu ylineuvos. Eräänä päivänä Vincentti lenteli ylineuvoksen pihassa. Ylineuvos otti aseen esiin. Juuri sillä hetkellä Vinski hyppäsi hänen selkään. Mitä ihmettä? Miksi sinulla on ase kädessä? Ei se ole tässä ase. Mitä nyt? Tämä teidän punapäänne? Hän on rikollinen. Vinski on hänen nimensä. Niin, no tämä teidän Vinskinä, hän on rikollinen. Ylineuvos Pumpman on hyvä ja rauhoittu. Sitä paitsi siitä korvasta ei ole tarvis pidellä kiinni. Ne kyllä pysyvät Vinskin päässä pitelemättä kiinni. Minä olin omassa pihassani harjoittamassa ampumista. Minä olin juuri tähtäämässä. Kaikki oli ihan hyvin. Kunnes sitten minulla oli se siinä jo ihan hollilla, mutta kunnes sitten tuli tämä teidän Vinskinne ja pilasi kaiken. Oliko se näin, Vinski? Oli. Herra ylineuvos on hyvä ja jatkaa. Se oli ihana harakka. Se oli hyvä, se oli juuri hollilla. Minä tähtäsin. Se oli ihana, kaikki oli valmista. Ja minä tähtäsin. Ja se olisi ollut varma osuma, ellei tämä olisi tullut ja kaikki meni mänkään taas. Oliko se harakka, Vinski? Oli. Oliko se sellainen kesyykköharakka? Oli. Voitte jatkaa, herra Pumpman. Niin, juuri niin. Minä olin juuri valmiina. Minä en nähnyt mitään, minä en kuullut mitään. Minä olen aivan valmis. Ja sitten tuli tämä punapää ja pilasi kaiken, se lähti lentoon, vaikka minä ammuin. Harakka lähti pois, minä en osu koskaan mihinkään. Miksi? Tälle vittiölle on annettava heti selkään. Keppiä, sanon minä. Meillä ei pieksetä pieniä poikia, ei ainakaan syyttä. Minä vaadin keppiä. Kuulkaapas nyt, herra Pumpman. Herra Pumpman, tiedättekö mitä minun tekee nyt mieli tehdä? No mitä? Minun tekee mieli tarttua teitä tuosta karvaisesta nokastanne ja vääntää niin, että narisee. Ei! Mitä te puhutte? Vai että minun pitäisi antaa selkään omalle pojalleni sen takia, että hän estää teitä ampumasta kesyjä lintuja? Vai selkään siitä hyvästä? Jos minä lähden tästä nyt kertomaan poliisimestarille, ettei se Täytisen Pumpmanni linnuille vaarallinen ole vaan ihmisille, jonka sen talon ohitse kulkevat, niin tiedättekös mitä teille sitten käy? No mitä? Te joudutte vankilaan. Jos minä kerran vielä saan kuulla, että te olette tuolla pystyllänne ampunut täällä pitkin, niin minä toimitan niin, että herra Pumpmanni saa vaihtaa tämän ruudullisen menkkonsa